Miten sä sait tietää? Että sulla on ongelma. Mä vähän sua. Mä kuulin, kun sä sovit siitä kurmeenjuustosta. Lähdin vankilaan seuraamaan sua. Seurasit mua. Niin, sinne omaan kylpyammeeseen ja jalkahierontaa. Muussia. taikavarvu takahuoneeseen. Anteeksi. Mitä se Anneli sanoi? Kyllähän mulla leikkaa omassakin nupissa. Mene pois mun kodista. No en! Intiimi Tania. Se on homejuustoinen nainen. Ismo. Olenko? Ai minä vai? Mä en tiedä. Ehkä me ollaan. Aakeleita. Joka ottais Fenton vierestä Anneli mansikkaa. Sillalta alas. Ja nyt! Vähän. Eilen sä saa Anneli mansikkaa. Ajattelin vaan, kun olit niin hiljainen. En viittinyt illalla Rauhoittua! piti itekin sulatella. Paskaa. Persuksiin. No ei millään pahalla, mutta Mikset sä itse lähdet? raiska lapsia. Karvanen paketti. Paskaa. Persuksiin. Enpä voi muuta sanoa, että onpa kylpy. Näin jälkeenpäin ajatellen. Kyllä Helena tuntuikin liian karvaiselta. Ollakseen kallis. Vaikutitte niin. Helena teeskenteli. Ja ne pullokampanjan lahjoitukset. Ne oli osana tätä samaa taskasuunnitelmaa. Puhuko se Helena sulle mitään siitä kurmeenjuustosta? Jostain Missä? tai Ei tietenkään. Vakuutti vaan. Alaikäiselle. Kyllä se Ismo on niin, että Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee.